Vaan se on faijassa. Isä. No, mitä? Mitä sä haluat? Minä. Kyllä loput. Ei tässä tarvitse katsoa moderniin malliin. Ne kun laitat punaiseen ja siniseen yhteen. Onko vielä pitkä matka? Tutustuttas vähän. Kyllä mä halusin ainoan poikani tuntea. No sit vaan kaikkea tapahtuu. Onhan teissä sama näkyy. On. Mä en muista äitiä ja sua yhdessä. Ei elävässä tarvitse paljon tavaraa autosta. Voi jumalauta! Mitä saatana äijä tajuu mitään? Mä haluan olla niinku sinä! Kyllä se on sulle selvitä ajallaan sitten. Kun saapuu syy.